kyllä tahtoo olla tällaista ongelmaa, että häkissä, kun jotain tapahtuu tuolla, meni äsken auto, niin jää vähän haukkuminen päälle. Ja sitten linnut ja muutkin haukututtaa. Väiskin on sellainen reskue koira. Yes. Olen myös yrittänyt tällaista, tuolla näkyy auto. Olen myös yrittänyt tällaista harjoitusta, missä se vain jollain tavalla katkaisee sen. Väiski. Yes. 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 Väiski. Yes. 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 Hyvä poika. Yes, hyvä tyttö. Eli äsken tuossa on hankala yhtä aikaa puhua, kun pitää sanoa tuota jessiä. Niin kun Väiski edes vähän lopetti haukkumista ja laittoi minun huomiota kuullessa nimen, niin heti palkinto. Koska alussa niiden tehtävien täytyy olla riittävän helppoja. Yes. Että niistä voi tulla jotain. Yes. Varsinkin tuossa oli iso häiriö. Yes. Väiskin mittapuulla se auto. Se joka koiralle. Yes. Se ei ole iso häiriö, mutta yes. Väiskille se. Yes. Hyp. Yes. Hyvä. Väiskille se tosiaan on. Mun väiskirukka on sellainen kaltoin kohdeltu. Se on reskuena meille tullut, niin pitää aloittaa asiat kohtuu helpoista.